Se on Vespa tässä, morjes. Ja käydään nyt läpi vähän unta, minkä mä näin tuossa viime yönä. Ja heräsin tuossa aamulla taas mielenkiintoisiin energioihin. Ja oli pakko kirjoittaa se taas ylös se uni. Ja samalla mä kirjoitin sen ylös, muistelin sitä. Ja vähän kanavoin siihen lisätietoa. Tämä on taas tämmöinen uni, mitä voidaan sanoa visiouneksi tai vaikka opettavaiseksi uneksi. Ihan sama, ei ole väliä sillä sanalla. Mulla on tulossa, aikaisemmalla videolla oli myös tämmöinen mielenkiintoinen, se keräsi todella paljon katsoja, oliko se vuorokaudessa yli 3000 tai jotain. Jos et ole vielä sitä nähnyt, niin se löytyy sitten mun kanavalta ja videon lopussa tulee myös siihen linkki sitten. Mulla on tulossa sitten tämän videon jälkeen myös video, missä, videon jälkeen tulee video, kappas vaan, niin missä mä sitten kerron tarkemmin, että mitä nämä visiounet on. Minkälaisia muita mielenkiintoisia unia mulla on, mä puhun matkalaisunista, ja mitä niitä voi itse harjoittaa, ja vähän niin kuin fiilistelen sitä, ja vähän sitten samalla kyselen siinä, että onko teillä ollut samanlaisia, mutta tämä on yksi näistä visiounista. Mä tosiaan kirjoitin sen ylös, se on mulla aika hyvin tässä ulkomuistissa, mä osittain vedän ulkomuistista, ja osaan sitten luen täältä sitten. Eli ollaan koulussa, ja on jonkinlainen valinnaisen tunti tai joku tämän tyylinen, ja siellä on jotain taloustiedettä ja matikkaa opetetaan. Että niin kuin tällaista yleistä juttua. Yleistä, no, kuitenkin. Ja siellä on semmoisia noin 15-16-vuotiaita nuoria poikia opiskelee siellä. Se on jonkinlainen valinnainen kurssi, ja siellä on myös pari tyttöä. Ja siellä on opetus meneillään, ja sitten sinne saapuu semmoinen kummallinen nuori mies, nuori poika saapuu sinne. Se vaikuttaa vähän niiden lasten ikäiseltä, se 16-vuotiaalta. Mutta se on vähän omituisen oloinen. No, se niinku liikkuu siellä luokassa, rupeaa liikkumaan niin kuin se omistaisi sen tilaa. Katsoo ja tervehtii oppilaita ja menee sitten myös sen opettajan luo. Ja se opettaja tosiaan opettaa siellä jotain monimutkaista taloustiedon juttua, se on jos piirtänyt sinne taululle ja siellä on jotain laskelmia ja muita ja kertoo kysyä, että miten tämä menee, kerro Teemu, miten tämä menee ja niin edespäin. Ja kutsutaan tätä nuorta viisasta miestä, joka tänne nyt saapui, niin kutsutaan sitä nimellä Seppo. Ja kun Seppo on tosiaan pyörinyt siellä vähän aikaa, se menee sinne luokan eteen ja menee sanoa sille opettajalle, että moi, koulutuksena on voittanut palkinnon. Niinkö? Minkä palkinnon? Opettaja kysyy. Maailman tylsin koulutus 2023. Hiljaisuutta. Antajana minä. Seppo jatkaa. Sitten molemmat rupeaa nauraa ja osa luokasti myös nauraa. Mutta oli mulla myös asiaa. Mulla on teille kaikille näkymättömät sormukset. Kas näin? Seppo ojentaa kätensä. Luokan edestä pari kiinnostunut tulee katsoa, mikä tämä homma on, onko tämä joku läppä, mitä täällä tapahtuu. Ja sitten Seppo antaa opettajalle yhden sormuksen ja sitten opettaja laittaa sen näkymättömän sormuksen sormensa, niin kuin se olisi joku leikki tai joku testi. Sitten on, annas myös tänne, sanoo Mikko, yksi oppilaista. Mikko oli hyvin matemaattisesti lahjakas ja hänellä oli myös mukana aina tarkkuusvaaka. Syystä tai toisesta. Mutta Seppo antoi sitten Mikolle yhden sormuksista ja samalla kertoo, että ne on ilman painoisia. Eli se on näkymätön. Tuossa on yksi. Se on näkymätön ja se on ilmanpainoinen. Mikko ei nähnyt eikä tuntenut mitään. Olivathan sormukset näkymättömiä ja kuulemma painottomia. Hän sai Sepolta kuitenkin sormuksen ja laittoi sen varovasti tarkkuusvaalle. Eli se laittoi testit, että okei, katsotaan vaala. Vaaka näytti 0,00157G, eli 0,00157G, tai sanotaan pyöristettynä 0,001G, joka on noin 1,5 milligrammaa, paljon vähemmän kuin riisijyvä, ehkä jotain pienen hiuspalan painon verran. No ehkä riisijyvä ja sitten hiuksen painon väliltä se paino. Mutta tämä tarkka vaaka kuitenkin näytti jotain. Siinä oli vähemmän painoa kuin yhdessä risivässä, mutta siinä oli kuitenkin jotain. Kas niin, taidat olla hyvä tuon vaakasi kanssa, Seppo sanoi. Joo, tää näyttää pientä lukua.
Aivan niin. Sammuta nyt vaaka ja laita sormus varovasti sormeesi. Voit puristaa sitä, Seppo kertoi samalla opastaen. Eli kun se on painoton ja pieni ja muuta, niin sitä voi silti puristaa, että se menee silleen, hän opastaa ja kertoo siitä silleen. Ei haittaa, vaikka taittaisit sormuksen kasaan. Se sujahtaa kuitenkin sormeen. Laittakaa se vasemman käden nimettömän sormenne. Jos teillä on siinä muita sormuksia, ei teillä varmaan vielä, mutta ne eivät myöskään haittaa. Oppilaat saivat Sepolta sormuksia ja laittoivat ne sormiinsa. Opettaja näytti taululta jotain talouslaskelmia ja kertoi siitä, miten voisi tienata. Seppo keskeytti puheen. Eikö toi ole mielestäni tylsää? Kaikenlaista monimutkaista rahan keplottelua. Mutta jostain syystä osa kuitenkin seurasi kiinnostuneena. Niitä näytti kiinnostamaan se, ehkä ne oli sen takia valinnut sen kurssi. Seppo ei kuitenkaan ollut uskoa tätä, että miten porukka voi vaikuttaa niin inspiroituneelta, ja ne on kuitenkin vaikutti todella älykkäiltä. Ja hän sitten seurasi vielä hetken sen opettajan puheita, kunnes se keskeytti. Niin, nuo sormukset, jotka annoin, katsos, ne ovat toivomussormuksia. Niiden teho on sidoksissa uskoon. Voitte nyt toivoa jotain. Täällä talouskurssilla moni tuntuu tahtovan rahaa, joten voitte toivoa rahaa. Mutta teidän pitää uskoa saavanne sitä, sillä se on sidoksissa uskoon. Ei tämä mikään sormus ole, ei tässä mitään ole. Et sinä mitään sormuksia antanut, se oli vain joku sun läppä, yksi oppilasta huusi. Kyllä, sinä olet oikeassa. Uskot, että sinulla ei ole sormusta. Mitä? Katsos juuri niin, ne sormuksenne ovat sidoksissa uskoon. Hän ei usko sormuksen olemassaoloon, joten hän on oikeassa. Jos haluatte rahaa, voitte toivoa sitä sormukselta, mutta teidän pitää uskoa saavanne sitä. Miljoonan on vaikea uskoa, yksi oppilaista sanoi, Nikke nimeltään. Kyllä, joten kannattaa aluksi toivoa pienempää summaa, sellaista, jonka uskoo saavansa, ja määrittää saamisilla aikajona sen uskoo saavansa. Kyllä, minä ainakin uskon tähän, mitä toivon, Marko sanoi, ja hänen silmänsä ikään kuin kiilsivät, kun hän käytti uskoaan. Voitte muutkin nyt toivoa jotain, Seppo jatkoi. Ainakaan samalla peukalonne nimetöntäne vasten, siinä missä sormus on, se auttaa. Päivä vaihtui ja taas oli taloustunti, oli seuraava vuorokaus. Ulkona paistoi aurinko ja koulun taloustunti oli taas meneillään. Opettaja näytti taululta monimutkaisia kaavoja. Seppo oli saapunut muiden joukkoon luokkaan melkein ajallaan, vai minuutin myöhässä. Opettaja oli aloittanut siellä jo tunnin ja Seppo meni sinne ja luokan eteen ja sinne vähän sinne etukulmaan, aika eteen luokkaan sinne. Siellä taisi olla vapaapulpetti tai jotain. Seppo sieltä kuitenkin huomautti, että taas tätä samaa. Kyllä, kukas sinä muuten olet, opettaja kysyi. Näin meilen, olen opettajana Seppo, Seppo sanoi. Opettaja ja muut naurahtivat. Niin olet se sormusmies. Kyllä, nimeni on Seppo ja tulin tänne vielä hetkeksi. Se uskomisjuttu on ihan höpöä. Eikä ole, niinhän se toimii, kaksi oppilasta kiisteli keskenään. Katsokas taululle tuota kaava, minkä opettajana juuri piirsi. Vaikka se on talouskaava, niin katsokaa sitä kehää ja noita kahta vaikuttajaa. Se on kvanttifysiikkaa. Te kaksi, jotka kiistelette uskosta, vaikutatte toisinne. Uskova vakuutellessaan uskonsa toimivuutta vaikuttaa epäuskoiseen. Samaan aikaan taas epäuskoinen vaikuttaa uskovaan ja lopulta aallot törmäävät toisinsa, kumpeten toisensa ja luoden singulariteetin. Minkä? En tiedä, käytänkö teille ymmärrettävissä olevia termejä, mutta se on vuorovaikutuksen laki. Lopulta vahvempi usko voittaa. Vahvempi usko? Eihän epäuskolle uskoa, epäuskoinen sanoi. Eikö? Ei ole. Miksi ei? Koska uskot niin. Aivan. Mutta en usko. Uskot, että uskollasi ei ole voimaa, tai uskot jonkun toimimattomuuteen. Kyllä, juuri noin. Ei mitään hätää, ei se väärin ole. Yhtä vahvaa uskoa sekin on. Oppilas naurahti ja sanoi. Alan ymmärtää, voin siis käyttää samaa energiaa.
Toivonkin nyt testiksi sormuksella. Seppo tarkkaili siellä ympäristöä ja sitten se siirtyi luokan etukulmalta yhteen vapaaseen pulpettiin. Keskellä vasenta laitaa. Ja siellä laidalla oli ikkuna ja siellä oli kaunis näkymä ulos ja siellä oli hieno ilma, aurinkopaisto. Ja hän vähän katteli siinä, että onpas siellä kaunis ilma. Ja sitten samaan aikaan takaa kuului ääni toisesta sieltä takanovasta pulpetista siltä pojalta, jonka silmät oli edellisenä päivänä kiiltänyt, kun se oli uskonut jotain. Toivonut jotain. Seppo, arva mitä, se rahajuttu onnistui. Sain eilen 20 siskoltani. Siskoltani, jolta en ole koskaan saanut aiemmin mitään. Lapsena ehkä joskus pari karkkia. Hän on aina omassa huoneessaan, mutta eilen koulun jälkeen kun menin kotiin, hän oli erityisen hyvällä päällä ja antoi minulle 20 hymyillen. Kuin riivattuna. Nauroa. Siis hyvällä tavalla. Mahtavaa, se siis toimii. Odotas, jatketaan tästä vähän ajan päästä. Teemulla näyttäisi olevan asiaa. Mistä muuten tiedät kaikkien nimet? Tiedän teistä paljon. Kerron myöhemmin. Seppo siirtyy Teemun viereen. Teemu, onko kaikki hyvin? Näytät vähän epävarmalta ja pelokkaalta. Voinko toivoa vahingossa jotain pahaa ja sitten se toteutuu? Ei tapahdu mitään pahaa. Vahingossa toivominen. Katos, ei mitään hätää. Kyse on sinun omista haluistasi. Et voi vahingossa toivoa, vaan voit toivoa vaan intentiolla. Voit kyllä uskoa pelottaviinkin asioihin, mutta jos ne eivät kumpua sisäisestä valostasi, ovat ne heikkoja ja sinulla ei ole mitään hätää. Usko toimii onnellisuuden ja rakkauden kautta. Pelkojen luomisvoima on hyvin pientä, eikä sinun tarvitse mennä vahingossa naimisiin. Mistä tiesit? Olen todella hyvä arvaamaan, niin kuin sanotte. Seppo vaihtoi taas paikkaa. Jimillä näytti olevan haasteita taloustieteiden kanssa, ja hän ei oikein ymmärtänyt Sepon murretta, joka oli oudon poikkeava. Seppo opetti Jimille auki oleva tehtävä. Jimi katsoi Seppoa ja kosketti sormeaan toivoakseen. Samalla hänen kasvonsa valaistuivat. Seppo huomasi Jimin ilmeen ja sanoi, oho Jimi, ymmärrätkö mitä nyt sanon? Seppo alkoi puhumaan outoa kieltä omaa kieltään, mutta Jimi ymmärsi kaiken. Mainiota. Taisit juuri toivoa ja se toimii. Kyllä. Seppo nousi ylös. Anteeksi, opettaja, saanko pitää pienen puheen? Ole hyvä. Olen keskustellut täällä muutamien ihmisten kanssa ja kerännyt tietoa sormusten toimivuudesta. Koe on onnistunut. Takaa kuului ääniä. Kyllä minun toimii ja minun ja mulla, kuului luokasta. Mulla ei vielä ole toiminut. Jatka harjoituksia. Se voi viedä aikaa, varsinkin jos asetit toiveen toteutumiselle pitemmän aikarajan. Ai niin. Voiko toimuksia kertoa muille? Voi toki, miksei voisi. Jos se vaikuttaa toteutumiseen. Aivan. Epäuskoisten laki. Singulariteetti, synergia, tasapaino. Katsokaa, kertokaa jos uskotte sen auttavan. Ja kertokaa niille, jotka ovat valmiita kuulemaan ja tukemaan. Julistan kokeen onnistuneeksi. Entä jos sormus katoaa? Te olette sormuksia. Mitä tarkoitat? Sormukset ovat vain symboli omalle sisäiselle valollenne. Teidän uskolla voi luoda vaikka portaaleja. Sen kautta olette tälle planeetalle ja koulun kello soi. Seppo hyvästeli opettajat ja opettajani oppilaat. Opettaja otti Sepon vielä sivuun ja sanoi, kuule Seppo, et ole täällä kirjoilla. Oliko sulla mitä valinnaista? Oletko mistä koulusta tullut tänne vaihto-oppilaaksi vai olettaisin sinun olevan vaihto-opettaja, mutta olet kovin nuori opettajaksi? Planeetallamme aika kulkee eri nopeutta, et uskoisi ikääni. Voit ajatella, että kyseessä on leikki, mutta tehtäväni on nyt suoritettu. Jos sinulle tulee joskus jännä paikka opettaessasi, voit ajatella minua. Voit kutsua minua ystäväksi. Oli mukava tutustua, herra opettaja, mutta minun pitää nyt mennä. Olen menossa seuraavaksi Suomeen. Siellä eräs mies tarvitsee opastusta. Hänellä on vision ja kirjoituksen lahja. Tämmöinen juttu oli tällä kertaa. Ja tämmöisiä tulee lisää sitten. Jos tykkäätte, tykätkää videosta, voitte jakaa eteenpäin. Ja tilatkaa kanava, jos haluatte jatkossa tämmöisiä lisää. Nimittäin näitähän tulee. Ja
Nyt menee todella mukavasti, kun tämmösiä, aina kun tämmöisiä visiouunia tulee, niin mä kirjoittelen yleensä sitten kanavalle lisää tietoa siihen ja heitän tämmöisenä storina sitten teille. Ja ehkä kerään näitä sitten kertomuksia, ehkä joskus näistä tulee joku kirja tai jotain, niin ainakin itse tykkäsin joskus lukea nuorempana semmoista skifikirjaa, kun piti, koulussa pakotettiin lukemaan, mutta sai valita kirjastosta kirjan, niin valitsin semmoisen kirjan, missä oli useita lyhyitä tarinoita. Niin sieltä oli mukava sitten lukea ja sitten kun kertoi siitä kirjasta, millainen se kirja oli, niin sitten kertoi kolmesta tarinasta, mutta ei tarvinnut lukea koko kirjaa päässä samalla helpolla. Mutta nämä olisivat opettavaisia. Mikä oli teidän mielestä tämä oppi tässä? Mun mielestä oli se uskon voima. Ja mä olen itse siinä Trickster-jutussa on kertonut, kun kerroin mun henkioppaasta ja se opetti mulle sitä uskoa myös, niin tapahtui ihmeitä. Silloin olen sen keissin käynyt läpi. Siinä mun Ololiugui Trickster-tarinalla. Se oli muutenkin aika mielenkiintoinen keissi, jos se kiinnostaa. Niin se löytyy mun kanavalta. Oliko sen psykedeellisiä trippistooreja vai mikä se oli se? Mitkin mä oon tehnyt vain yhden niitä. Että joskus tuli nuorempana trippailtua ja on sitten niitä mielenkiintoisia asioita tapahtuu. Nykyään on sitten ihan selvinpäin. Alkoholi jonkun verran juonut, mutta sekin on nykyään semmoista kerran kuukaudessa meininkiä. Ja että on kyllä enemmän nämä omat energiat nyt käytössä. Oma sisäinen valo on käytössä, niin selvästi tulee nyt tämmöistä hienompaa kontenttiakin. Eli suosittelen teillekin. Ja jos haluaa käyttää tätä uskonvoimaa, niin sehän auttaa, se toimii paremmin. Sanoisin, että toimii paremmin, jos on niin kuin hyvä ruokavalio. Eli ei ole mitään häiritseviä tekijöitä. Että niin kuin, voihan se kännissäkin toimia, mutta omalla valolla pystyy paremmin luomaan silloin, kun on itse myös fyysisesti hyvässä kondiksessa. Mutta ihmeitä tapahtuu. Ja mulla on sitä teetä saatavilla ja voi lahjoittaa, jos haluaa tukea tämmöistä toimintaa. Kiitos lahjoituksista, kiitos tehtilauksista ja niin edespäin. Mä nyt manifestoin taas vähän lisää massia tässä näin. No, mulla on muutenkin rahaa tulossa kohta, koska mä manifestoin. Mutta mikä se mun tavoite nyt oli, joku 500 jotain siihen tarvitaan, että mä saan semmoisen, näytän sitten teille joskus sen, mitä mä sillä hankin. Mutta siihen voi sitten, sitä projektia voi tukea myös tilaamalla teetä tai lahjoittamalla tai mitä tahansa. Videolla on siihen tiedot, kuten tiedätte. Ja täytyy aina muistuttaa näistä, että pientä mainosta, koska jos ei pyydä, ei saa, jos pyytää, niin ehkä saa. Ja uskoa, jos uskoa, niin saa. Ja tällään. Mä manifestoin nyt tätä juttua tällä jännästi. 3 päivän sisällä tulee isoja summia. Jatketaan projekteja, saa kommentoida ja niin edespäin. Tossa on pari videoa, mitä YouTube suosittelee. Se aikaisempi visiojuttu. Ja sitten tossa on jotain muuta mielenkiintoista. Morjens.